Taara Myllymäki, hieno peli Suomen vaiheessa ja kapteenina Tammelan stadionilla. Minkälaista fiilistä oli pelata Suomen kapteenina omalla kotikentällä? Totta kai ihan huikeen, sitä nyt tässä vaiheessa on ollut huikeampia voi toivoa. Ihan uskomaton fiilis. Ja kapteenina vielä, miten? Kyllä, kyllä, se on aina kunnia. Ei niitä ole liikaa, kerran on aikaisemmin ollut aloituksesta asti kapteeni Suomessa maajoukkueessa, niin on se kyllä ihan ainutlaista. 0-0 kuitenkin, minkälainen matsi oli? No, se oli vauhdikas 0-0. Lohdilla oli paikka, et ei voi niinku sanoa, että oli läpsyteltiin tyrkän 0-0. Vauhtia riitti kyllä ihan lämmillä paikka. Olisiko Suomen pitänyt voittaa? Kyllä, ja meidän pitää kääntää nää vielä. No, mistä se oli kiinni sitten? Viimeistely, se on vähän ollut vaikeaa meillä, mutta kyllä tässä on aikaakin. Minkälainen vastus tsekki oli? Vähän sellainen kuoleettikin, tuli kovaa päälle, oli vahvoja kavereita, painavia kavereita. Ei mahdoton jengi, mutta hyvä. No, sunnuntaina taas vastaa toisen kerran tsekki, minkälaista matsia on ollut? Kohan sanoa, en tiedä, että miten pyhä nyt päämatsi eikä arvioida ja katsoa, mitä lähdetään sitten siihen. Muuten vaikka jotain tai jotain paremmin. Tammelassa oli huikea tunnelma tänään. 1400, lähes 1500 katsojaa, minkälaiset fiiliksen tuo pelaajalle? On se hieno fiilis. Tammelassa on osallisesti tänä kesänä ollut aina hyvin paljon katsoja. Siihen on tullut. Tuusikko olevasi tähtipelaajasi kentällä, kotikentällä? Ei sellaisia ajattelua, se on joukkueelle.